Hei Outi, kuinka monta kertaa sä oot käynyt täällä linnassa jo viittomassa näiden koronainfojen aikana? No nyt on menossa kolmas viikko, niin sanoisin, että yhteensä semmoisen vähän vajaa 10 kertaa. Mikä tässä on kaikkein haastavinta? No tulkkauksen näkökulmasta haastavinta on se, kun puheenvuoronpitäjä pitää oman puheenvuoronsa suoraan paperista. Eli lukee etukäteen suunnittelemansa tekstin ja on itse siinä hyvin sisällä ja lukee sen aika vauhdilla, niin sen välittäminen viittomakielellä niin, että se tulee ihan alkuperäisen tavoitteen mukaan, niin se on haastavinta. Kiitos Outi. Outi. Moi Outi. Kuinka monta kertaa sä olet käynyt tämän koronatilanteen aikana täällä infoissa viittomassa? No, mä oon seurannut toista Outia aika sinnikkäästi. Mä oon tämmöinen Outi-pari, että ehkä suurin piirtein saman verran, vähän alle 10 kertaa. Miten sä valmistaudut näihin infoihin? No mä seuraan tietysti koronatilannetta koko ajan, että jo tyttäret vähän sanoo, että nenä pois sieltä ruudusta ja voitko sulkea puhelimisen, mutta kyllä se on semmoista tietoa, että meidän pitää koko ajan pysyy niin kuin kärryillä, että missä mennään. Ja tietenkin kärryillä pysyy aika hyvin, kun on täällä tiedotustilaisuudessa aina paikalla. Oletko laskenut, kuinka monta viittomaa ehtii tehdä yhden tiedotustilaisuuden aikana, kun se kestää noin tunnin? No toi oli aika venko kysymys. En koskaan edes ajatellut, että kuinka nopeasti mä viiton, mutta se tietysti riippuu siitä, että kuinka nopea puhuja on. Esimerkiksi tämänpäiväisessä tiedotustilaisuudessa oli aika paljon lukupuhuntaa, eli luettiin suoraan paperista, niin mä sanon, että silloin tulee ehkä niin kuin frekvenssillä aika monta. Mä yritin laskea jossain vaiheessa, montako kertaa mä oon viittunut poikkeustilanne tai poikkeuksellinen, mutta siihenkään ei enää pysty, ei pysy luvut perässä. Tuhansia kuitenkin. Tuhansia varmasti. Kiitos Outi. Kiitos.